Tervehdys, minä olen Herra Monotoni ja jatketaan Oxygen Not Included. Okei, viimeksi. Joo, ilmeisesti rakennettiin tää maailman suurinta strippaustankoa ja... Joo, näköjään molempiin suuntiin. Mitäs sivuilla? Tonne pitäisi suodattimia tehdä, että voi tutkia siihen suuntaan. Tuolla joku tulivuorijuttu ja nyt on kyllä sen kuulosta musiikkia, että... Vai hetkinen? Antaa olla 50% toistaiseksi. Niin. Ja sitten oli tää vaatekuitujen valmistuspaikka. Body temperature. Tää pitäis nousta pian oikealle tasolle. Joo, antaa sen siellä hitaasti vaan tehdä hommiansa. Nyt tuli paremmat muuntajat käyttöön. Hiilidioksiditankki täytty viime kerralla, joo. Niin joo, tosta ajettiin. Joo. Tälle puhdistukselle tota lämmintä vettä. Ja sit se puhdistusta piti tuoda tänne alaspäinkin vähän lisää. Koska tässä kaivetaan vielä aika paljon syvemmälle. Mut tuossa on yksi mielenkiintoinen juttu. Natural gas. Tää onkin sitten mielenkiintoista, että tarvitsisi suunnitella uusi voimalaitos vähitellen. Periaatteessa tähän voisi tehdä pikkusen. Tota noin. Sitä ei vittisi ihan hirveän kauaksi viedä tosta pasesta, kun sitten täytyy vetää johtoja, ties kuinka paljon tonne noin. Niin se olisi hyvä olla aika lähellä pasea. Onks täällä muuten tehty mitään? Joo, mä oon yrittänyt epätoivoisesti lämmittää tota pakkasella olevaa vettä tossa vähän se. Idle. Jaa. Porukka alkaa jo itselläänkin täällä sitten. Siitä on pistettävä kyllä hihat heilumaan. Miksi ei noita rakenna kukaan? Katsotaas, kuka Nelsi on? Sillä on tidying, supplying, storing. Mut... Näkeekäs näitten tarkevat tiedot jostain? Niin on varmaan klikkaamalla se tyyppiä. Toi ilmantuotanto toimii ihan jees. Sit varmaan pitäis vaan tutkia kaikkea. Solar panel. Plastic. Niin no toi tarvitaan. Natural gas generaattorit ja nää. Joo, tutkitaan saman tien kaikki. Hungry. Niin, siinä on Nelsin tiedot muuten. Hyvä minä. Bio. No building errands ja... Ei täällä varmaan mitään erikoista.
Okei, siinä on nyt noin käyttövalmiita. Täältä yöryää sitten tätä hemmetin paskaa ilmaa, niin se ei ole kiva. Takana ei ole vielä, ei ole ihan kovin pitkälle päästy vielä tuossa hommassa. Mielenkiintoista. Erikoinen järjestys tehdä asioita. No. Reed Fiber ja 2 kappaletta. Mitäs tää meitin? Missäs ne nyt on? Industrial. Joo, Reed Fiber on 2 kappaletta ihan vaan. Sitä ei ole siis piilossa missään. Voi olla, että ne pitäisi ottaa vähän lisää väkeä kohta, kun... toi ylittäisi tuon moraalimittarin tuolta. Ja tää on paikan taiteilija. Yes. Mikä sen nimi on? Rowan, joo. Eli etitäs Rowan tuolla. Bio. Ei kun skills. Eli sillä on creativity, suuri athletics. No ei se kyllä sitten muuta osaakaan kuin taiteilla. Pitäisikö laittaa se kaivuu hommiin sen lisäksi? Joo. Missing tile. No, poisteta. Joo. Tää on nyt... vähän tämmönen. Vähän tämmönen tilanne, että mitäs nyt, mihin panostaisi seuraavaksi vähän isommin. Mitäs tuolta tuli? Oil refinery. Vaatteisiin, noi kuidut, ne olisi kyllä hemmetin tärkeitä, että... mutta toi, se homma korjaantuu tässä aika pian. Toi vois lämmittää vaikkapa 26 asteeseen. Joo. Nämä kaasusäiliöt on vähän ikävässä paikassa. Mut mä luulen, että... Power. Ratkaistaan energiaongelmat pitkäksi aikaa. Eli power control stationista alkaen... olisiko siinä? Niin joo. Melkein unohdin, että tähän pitää tehdä ensin katto. Ups, toi on muuten väärin. Jeebulis. Tänne tulee 4 korkea tila. Vai ei, kun... voisi tehdä muuten 3 korkean tilan siitä ihan vaan. Noin. Sitten sinne pitää saada se...
Niin heti kun sanoin, että 3 korkea tila, niin siihen täytyy kuitenkin tehdä se pieni tila tätä varten. Ja ovi. Nyt natural gas generaattorit. Vaikkapa 3 kappaletta. Paristot nytten alapuolelle. Kohkö. Jaa, ei ole paljon tuota. Metallia. Jalostettuna ainakaan. Noin. Sitten vanhan poverihuoneen voisi muuntaa muuntamoksi. Jos laittaa tänne vähän isompia näitä power transformereita tuohon. Ja jakaa siitä tänne paseen virtaa. Jahas, voi hemmetti. Noitten kanssa. Joo, jatketaan. Jaa. Siihen oviin. Tästä tulee vähän tiukempi designi kuin normaalisti, mutta kun on kylmä planeetta, on kylmä planeetta. Tosta. Kupari on vähän vähissä. Noin. Ja niin. Näin. Olisiko siinä? Toki sitten tää kaasukin pitää noutaa täältä. Oikeastaan tänne voisi tehdä kaasuvarastoon sillä lailla. Sitten vaan tuo sen täältä jotain huoltotunnelia pitkin. Kun. Se on nyt toi vesiallas. Se täytyy ohittaa täältä. Tietty. Tosta voisi kyllä mennä läpi tuolla piuhalla. Hetkinen, ei tota. Heavy watt plate tähän. Se ei anna rakentaa sitä, mutta... Joo, tollain voisi tehdä. Eli tosta varmaan sitten tuodaan se. Mä haluaisin tehdä heikkoa kohtaa tuohon. Noin. Mä haluaisin viedä täällä vesialtaansa näitä, kun noi paleltuu sitten, kun ne rakentaa sen, mutta...
Hutmut. No, mikä ei tapa se vahvistaa jotain, jotain muuta vastaavaa sontaa. Noista asukkaista ei kyllä kelpaa kukaan uusi. Mikä invalid? Joo. Ei näin. Joo. Tota noin, mä vedän tonne semmosen pikku sivukeissin, että tästä mennään alas. Noin. Ja tää unohdetaan kokonaan. Ihan tyhmä idea. No. Ja toi, ei näin. Joo. Tässä on muuten vielä tyhmempi idea. Noni. Ja sit laitetaan vaikka mess tiles sit tohon noin. Niin. No, se rakensi ensin to. Eik. Nonni. Jäähän mokailen taas. Noniin. Okei. Sit jatketaan. Eli täältä. Jaa. Hyvää suunnittelua taas kerran. Noin. Mutta anyway, tästä tulee tämmönen pikkunen huoltotunneli. Joskus ehkä. Todennäköisesti sitä rakennetaan uusiksikin vielä moneen kertaan. Noin. Pistetään kaikki panokset nyt tähän hommaan, että tässä olisi toi vesialtaan katto. No hitto. No oikeastaan tämän vanhan poverihuoneen voi jättää tänne. Tehdään siitä sitten varavoimala. Mutta tämä paikka alkaa pyöriin sitten maakaasulla pelkästään. Jossain vaiheessa. Noin. Sieltä tulee hiilidioksidia, niin vedetään se tuohon. Tähän tulee sitten maakaasun syöttö jompaan kumpaan kohtaa myöhemmin. Joo.
sitten maakaasun varastoakaan ei ole vielä rakennettu, mutta hyvä, että voimalaitos on. Ja se ihan hitommoinen paine sitten sisällä. Tämä koko alue on ihan tämmöistä sontaa. Toi voidaan disablata. Noin. Noin. Kai se on pakko, niin... No tossa olisi kyllä tota vettä, mutta se on miinus 10 asteista. Miten se pysyy nesteenä? Jotain pikkuvikaa. No. Joo. Tässä on muuten... Katsotaan Stiguri jostain. Mikä se oli näistä? Toi. Miinus insulated liquid pipeista, kyllä. Nämä putket pitäisi siirtää jonnekin huoltotunneliin, mutta... Ne on nyt tässä pääkulkuväylällä sitten. Noin. Ja oliko siinä? On siinä rakennettu se tanko jo. Toi pois. Hetkinen. Tänne on vedetty aikanaan virtapiuha jo noin pitkälle. Hyvä, hyvä. Joo, kai tämä alue pitää puhdistaa ensin. Tämä on aika veemäinen projekti, mutta ei se mitään. Antaa porukan tehdä hommia. Mä laitan tänne jo valmiiksi nää asetukset. Ei, niin ja toikin... Ton vois lopettaa. Ei ne kannata vielä ruveta niinku säätämään mikrosypeillä. Oxygen tilanne huono. No, tuolla aletaan puhdistaa jossain vaiheessa tuota ilmaa. Täytyy tehdä tommonen. Täältä kyllä riittäisi muuten. Jos tähän järjestelmään tekisi jonkun. Jaa, niin joo. Täällähän muuten piti muuttaa systeemejä. Katkaistaan syöttö.
sitten tosta ja... Noin. Noin. Ne on yhdistetty. Katkaisu ja sitten nämä. Rocket piloting, ei ihan vielä. Oho. Joo, nyt on päästy muuten... Päästy. Nyt on moraali mennyt ihan heikoksi sitten. Dodda. Nyt täytyy keksiä jotain. Missä se oli se... Miksikäs tähän nyt sanotaankaan? Medisiin vai? Masa stable. No niin, siellä. Oho, sitten pitää etsiä. Voi vitsi, kaikki virtapiirit on vähän täynnä. Conductive firingia olisi kyllä. Mikähän ton 480. Ja paljon nää kuluttais? 240. Jos sinne vaan heittää ton yhden pöydän. Saa edes jotain aikaiseksi. Jahas. Yllättäen väärä näppäin. Choose blueprintti sieltä. Husbandry. Operating, decorating, tidying, doctoring. Tää on tofua. Sandstonea odotellaan. Tää linja kestää todella kauan rakentaa. Mutta ei voi mitään. Olisiko... No niin. Jaha, se vasta kuljetti se. Ai vitsi. Se on muuten tehty väärin nyt, mutta... Ei se haittaa. Insulated gas pipe, joo. Ja tässä on automaatio kyllä. Alkaa huolettaa, että tuon lämpötila nousee liikaa tuon huoneen jo. Että. No. Joo, siinä on toi... Ohitusventtiili, joka toimii. Joo. Hetkinen. Oho, ne taisi syödä vähän tofua, kun nousi noin paljon noin moraalit. Täällä on maakaasua taas. Disabled by automation grid. Mitä hittoa? Ai niin, tänne on rakennettu aikanaan tommonen systeemi. Ja se filtteröi sitä hiilidioksidi. Se on vaan surkea systeemi, ei siinä mitään.
tonnekin on päässyt happea. Täytyy käynnistää manuaalisesti tämä systeemi, että... Mitä tapahtuu? Disabled by automation grid. Joo. Joo. Sitten porukkaa pitäisi alkaa hieroonkin väitellä. Toivottavasti tämä sähköverkko vaan kestää ton laitteen. Unreachable. Miksi tuossa on niin kuin yksi unreachable välissä? Oho. Noni. Ei ne kovina kerää viitti rakentaa tuota alhaalla olevaa systeemiä. Mut hei! Industrial ingredient. Nyt olisi Reed Fiberia jo 7 kappaletta. Sehän on toistava tilanne. Mutta onkos täällä... Mihin kuuluu... Tää tekstiilihomma. Eksosuitteja, atmosjuttuja, tekstiili, noni. Voisi saman tien mennä tohon suuntaan. Mutta tekstiileitä nyt pitäisi valmistaa porukalle. Sekin nostaa niiden moraalia. Ja ehkä pitää ne lämpimänä tuolla. Kauempana pasesta. Ja no, kyllä pasessakin näköjään täytyy vähän olla lämmintä puettavaa. Täällä on yksi kelvollinen huone käytännössä. Hetkinen, mitäs tossa muuten? Tota noin. Mikä näitten yläraja on? 35 astetta, eli joo. Täälläkin tietty voisi olla samankaltainen toi systeemi kuin tossa, että se lämmittää silloin tällöin sitä. Mut se on mitä on nyt tällä hetkellä. Vielä vähän putkeen, niin saa päästään tekemään tota kaasuvarastoa tänne. No, tääkin on tehty jossain välissä. Joo, mitäs muuta? Buried object. Hydrogen vent. Mielenkiintoista. Mä en tiedä, missään päivityksessä toi olisi, että mä en ole ennen meinaan kohdannut tollasta. Voihan siinä tietty olla ihan säkääkin, että... Ei vaan ole sattunut kohdalle. Tässä on muuten yksi typeryys oikein, mitä mä oon tehnyt. Mm.
meidän tämä jätevesi on aika kylmää ja se jäähdyttää täällä vähän kaikkea. Sen ei kyllä pitäisi kulkea ollenkaan tuota kautta, mutta... No. Mitäs tuolta tulee 10 asteista sieltäkin? Vitsi. Täällä on niin paljon tehty sutta ja sekundaa. Niimaa. Mä en tiedä, hakeeko se tuolta niitä chippejä tekee täällä. Vai mikä homma, kun... Niin no, mut tietysti hei. Kielletään porukkaa menemästä sinne vaan. Noin. Ongelma ratkaistu. Ai niin, tässä on pikku ongelma. Jos ei kukaan käytä refineryä, niin eihän tonne alas edes virtaa sitten tota vettä. Ja täällä on tehty sama virhe. Se olisi parempi, että se virtaa näiden kaikkien kanavien läpi, eikä tollain oksana, kun tommonen systeemi aina hidastaa tota ilmanjakelua. Hetkinen. Se menis jätevedeksi. Tähän voisi tietty tehdä tämmösen pienen käsittelypaika ja heittää sen vaan takaisin tuohon. Joo, tehdään sellainen. Eli... Damn. Ei. Ei näin. Sisään tosta ja tästä pihalle. Joo, mä jään vaan miettimään, että niin, tästä pitää tehdä sitten tämmönen. Joo. Tommonen ruma sivuveto tohon vaan. Olisiko nyt joku? Näet taas. Oxylite ja tidying. Excavation building. No, otetaan Elli. Joo. Noin. No niin, eli puhdistaminen on aloitettu täällä. Loistavaa. Sedimentary rockia täällä on. Mietin vaan, että millä kannattaa tehdä. Eli tosta saadaan kaasua.
Sitten siihen pitää tehdä... Oikeastaan, otetaan taaksepäin vähän. Ei. Siihen vaan ovi. Noniin. Eli näin. Piti valmistella tähän tämmönen pikkunen paikka. Meneekö tää ihan oikein? Menee se. Ai niin. Unohdin, että tästä paikasta tulee aika kuuma myöskin. Voi tulla kuuma. Itse asiassa mä en tiedä. 150 astetta. Niin, eli joo, ei varauduta kuumuuteen yhtään. Näin. Sitten täältä vedetään se putki tää. Niin, mihinkäs se muuten vedetään? Mä unohdin jo, että ei ole suunniteltu vielä tätä kaasuvarastoa. Eli jos suunnittelu lähtee tästä kohtaa. Niin, toi on huonossa kohtaa. Ärsyttävää. Noniin. Jos vedetään tohon. Tähän tulee meidän ensimmäinen kaasuvarasto. Ja sitä voidaan jatkaa sitten niin pitkälle kuin sielu sietää. Yhdistetään nämä toisiinsa. Oi että. Tämä on kyllä aivan hirveetä rakentamista. Ei voi niinku muuta sanoa. No. Ai, täällä olisi Mafirokkiakin saatavilla. Irta valmiiksi tonne. Ja. Ai niin. Yksi tärkeä juttu meinas unohtua. Tähän pitää tietysti laittaa filtteri paikoilleen.
Näin. Ei, kun muuten toisinpäin. Toi. Maakaasu halutaan ehdottomasti talteen, niin. Silloin ei tehdä tämmöstä. Vaan se tehdään näin. Noin, ja sitten tosta. On graniittia vähän vielä. Noin. Mä haluan edes osan tonne seinän sisään näistä rumista putkista ja... No niin, putkista. Lähinnä. No, tää on nyt tää pääkuilu, niin tässä kuljetaan, niin... Olis kiva, jos se näyttäisi vähän nätimmältä noitten silmää. Eihän sille mulla olisi hirveästi väliä, mutta... Dekoori on miinuksilla niin rankasti, että... Silloin sitten ovat huonot vaikutuksensa. Tää voidaan purkaa pois. Joo. Mites tää etenee? Hypothermia. Niin. Hypothermiasta puheen olle. Ja muuten... Oh no. Tästä tulee meidän päävesiallas. Se on nyt päätetty. Täällä meillä on pikkuinen hätätilanne tullut sillä välin, kun mä oon tehnyt ties mitä. Joo, mistä löytyy pitcher pump? Tää on kyllä siis, tää on kauheeta rakentamista. Näitä jälkiä tullaan sitten korjaa joskus vielä niin kuin aika hyvin. No. Oho, ei. Deconstruct all ja siitä kaikki pois. No niin. Uusi verensyöttö on paikallaan ja toimii. Sitten. Ei saada kyllä tänään tota kaasuvoimalaitosta toimii. Aa, mutta ei se paljon haittaa. Ees kerralla sitten. Joo, toikin on saatu toimii. Juu, hyvä. Mikä se on Reed Piper 7 yhä? Tekstiileitä ei ole vielä tutkittu, mutta kyllä se siitä kohta.
Unlimited power. No ei ihan, mutta tuolla saadaan aika paljon sitten energiaa. Varsinkin kun tekee tämmöisen kaasureservin tänne, niin yhdestä keisiristä saa aika paljon. Ja tää on vasta ensimmäinen, joka löydettiin, niin hyvä, hyvä. Jaa, tuokin on jotain. Sitten hydrogen. Tälläkin pitää tehdä oma settinsä. No niin, tekstiilit. Tekstiilit. No ne voidaan vaikka valmistaa nykyään tuolla. Ei voida. Laitetaan tohon vaan. Sitten ei kuitenkaan käytetä usein, niin toivotaan, ettei ylikuormitu tää homma. Blueprinttiä. Otetaan kupari pois. Ja. Unbreathable, sieltä natural gas ja... No, tähän asti päästiin tänään. Ensi kerralla pyöräytetään tää kaasuhommeli valmiiksi. Se on ihan pientä vajaa. Ja saadaan nääkin käyntiin. Sitten hiili siirtyy vähän niin kuin menneisyyteen. Melkein. Sitten varmaan uusitaan näitä. Ja kaikkien näköistä pientä säätöä. Mut joo. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.